Joulu on tulossa. Miten ylläpidetään hyvinvointia myös pyhien aikana? No maltti. Mä en tunne yhtään ihmistä, joka pitää siitä olosta, mikä tulee ylensyönnin jälkeen. Laitetaan sinne pöytään kanssa niitä kasviksia. Ja sekään ei tarkoita sitä, että se tarvii olla se porkkanaraaste ja kurkkuviipale, vaan sieltä voi hakea sit vähän erilaisia yhdistelmiä ja fenkoli sopii hyvin joulumakuihin ja nyt on esimerkiksi tällä hetkellä granaattiomena-sesonki. Granaattiomenaa sinne salaatteihin kyytiin. Siinä on paitsi, että se on tosi terveellistä, niin se on superkaunis. Se on heti juhlavan näköinen. Sitten esimerkiksi persimon on nyt, eli saronhedelmä, eli kakihedelmä on nyt myös sesongissa. Tosi kaunis hedelmä, supermaukas, vähän makea. Ja se sopii esimerkiksi yhdistettäväksi sekä tuommoiseen kotijuustoon, mikä on aika vähän rasvasta, tai sitten jos oma ruokavalio ja se herkutteluhetki sen sallii, niin vuohenjuustoa, fetaa, jotain sen tyyppistä. Saa ottaa rennostikin, mutta mä uskon, että kun on pitkät pyhät ja ehkä enemmän vapaata, niin perheen kanssa voi lähteä kävelylle, että saa siitä hikijumpasta pitää taukoa. Toki jos on paljon aikaa ja haluaa sitä tehdä silloin, niin mikään ei estä, mutta ihan hyvällä omalla tunnolla voi ottaa rennosti välillä ja sitten vaikka perheen kanssa.